Kiskoon joudutaan poraamaan reikiä monista eri syistä. Tässä videossa esitetään reiän poraus sidekiskon kiinnitystä varten. Reikiä porataan myös esimerkiksi akselinlaskia antureita, maadoituksia ja lumenohjaimia varten. Työkalut ja varusteet. Kiskopora, porausneste, ohjain, viistämistyökalu, kuvallinen henkilötunniste, CE-merkitty luokan 2 tai 3 varoitusvaatetus, kypärä, silmäsuojaimet, työn vaatiessa käytä kuulosuojaimia, suojahanskat, turvakengät. Reiän poraus. Tarkista reiän halkaisija taulukosta ja mittaa oikea reiän paikka kiskon päästä. Mittaa myös porattavien reikien etäisyys toisistaan. Reikä porataan kiskon neutraaliakselille. Käytä porauksessa oikean kiskoprofiilin ohjainta. Poista poratusta reiästä purse ja viistä reikä, jottei säröjä ala muodostumaan, joka voi johtaa murtumiin ja halkeamiin. Lisätietoja. Lisätietoja saat seuraavista lähteistä.